Laaksosen heittomaalia kohti ja Santtu Pohjonen ottaa sen. Nyt on Niko Einio läpi hänet, häntä töttää ja siinä on käsi pystyssä tässä tilanteessa. Onko rankkari? On rankkari. Ei, viime pelissä toi Tino Nivala taisi tähän maalinkin tuosta Santu heitosta. Kyllä taisi olla siinä Steelersia vastaan. Niin, Steelersia vastaan joo. Näin, Tiitus Salokangas lähtee tätä rankkaria ampumaan. Kruunaako synttärinsä maalilla? No kyllähän kruunaa! Tarkka laukaus sinne. Lähtee Arola. Ei tähän kuin ensimmäisenä. Ahokas laukoo ja sen Mikko Kailiala ohjata siitä maalin edustalta sisään. Tasoittaa pelin yhteen. Reilu. Aspin ykkösketju. Salokangas siitä tökkää. Tökkää pallolla vasta Stenfors ja Arola tökkää sitten puolestaan Stenforsin nurkka. Sieltä tulee Janis Rakovskis. Janis Rakovskis ja kaksi laa. Siinä jäätiin ehkä vielä vähän ihmettä, kun Arola tönäisee Stenforsin sinne laitaan, mutta... Koskiselle Hoikkanen. Koskinen keskellä ja se on peli tasan 2-2. Siitä pääsee keskustasta laukomaan muutaman nopeasti päätteeksi ja se on sitten yläkulmassa. Kailiala. Hautaniemi kulmassa Hirvisuo maalin kulmalla. Hautaniemi Hirvisuo keskelle. Siellä on Ahokas ja siellä on 3-2 johtomaali Turun pallo seuralle. Hieman reilu minuutti keritään pelata ylivoimaa, kun sieltä iskee Aleksi Ahokas neljänteen peliinsä neljännen maalinsa. Pelaa Korhoselle toiseen kulmaan. Korhonen hakee keskeltä omia, mutta se päätyy kuitenkin Tepsi-pelaajille. Ja sieltä tulee 4-2 nop tällä vastahyökkäyksellä sitten. Taitaa olla Valtteri Westerinen, joka tämän osuman pääsee iskemään. Saavat peitettyä. Hirvisuo pelaa toiseen kulmaan. Ahokas siinä ei Pentikäinen häntä aivan saa estettyä. Sieltä tulee uusi yritys ja 5-2. Se on Lauri Stenfors, joka pääsee tuon pomppupallon tuikkaamaan sitten sisään. Joo, nyt oli laadukas kulmapeli Tepsiltä, että Hirvisuo on mun papereissa yksi parhaista tuolla maalin takana. Niemelä. Siinä ei tainnut Koljonen ihan tajuta, että se on noin yksi. Että näytti, että se venaili siinä jotain. Yksin on myös Tuomas Ojala siinä. Saa Mikko Hautaniemeltä tuon tilanteen jälkeen syötön ja pääsee viimeistelemään TPS:n 6-2. Hautaniemi yrittää palauttaa omille. Ojala siihen Laineelle ja Laine 7-2. Alkaa pikkuhiljaa olla ratkaisun makua jo näissä osumissa. Hieman reilu 12 minuuttia jäljellä ja TPS johto jo 5 maaliin. Alin antaa siihen Laaksoselle. Nyt on Koljonen menossa toiseen suuntaan. Saa pidettyä omilla ja Koljonen laukoo kavennusmaaliin. 3-7. Tällä kaudella enemmän syöttelijänä kunnostautunut Perttu Koljonen tykittää sieltä kauden toisen maalinsa. Kailiala on menettää siinä Salokankalle ja menettääkin. Mutta jatkotilanteessa sitten hoittaa Tepsisen itselleen ja ero jälleen. 5 maaliin se on Ville Hirvisuo, joka lyö pelin 8-3 Turun palloseuralle. Niemelä heittää maalia kohti, sen jää Pohjoisen jalkoihin. Ja tämä Pohjoisen syöttö jää sitten Westeriselle. Westerinen tykittää 9-3. Tarpeeksi monta kun noita syöttöjä heittää suoraan vastustajalle, niin kyllä jossain vaiheessa omissakin sitten kolahtaa. Ja näin siitä pääsee Valtteri Westerinen siitä nautiskelemaan. Koljonen kamppailee siellä kovaa. Ei niin jo pallon ottaa. Ja näin soi päätössummeri. TPS hakee kauden ensimmäisen voittonsa ja ensimmäiset pisteensä ylipäätään
Lahti Energia-areenalta LASPin vieraana.